Tän salaatin on oltava maailmankaikkeuden paras salaatti. Tullaan testaamaan sitä vähän myöhemmin, mutta hei, tässä mulla on aikamoinen köntti 17% naudan jauhelihaa. Ja sitten tässä mulla on 75 päivää raakakypsytettyä dry age lihaa, joka on tuttu pihvimiehen videolta. Sain siis tämän ison pihvin pihvimieheltä ja tehtiin pihvimiehen kanssa yksi videokin tästä. Mä tein yhden videon tästä. Pihvimies oli saanut tämän pihvin Jumbon Go-Marketista, eli shoutout Jumbon Go-Market myös. Ja tässä on nyt näitä jotain trimmauksia siitä itse pihvistä. Ja tää on dry age lihaa, 75 päivää. Ja mä pääsin maistaa tätä lihaa, aivan fantastista. Siinä todellakin on se dry age maku. Ja nyt tehdään kaksi eri burgeria. Mä haluan tietää, antaako dry age mitään lisäarvoa burgerin. Eli tehdään kaksi semmoista 100 gramman pihviä. Toiseen ihan normaalia naudanjauhelihaa. Ja sitten toiseen sekoitetaan 50 grammaa tätä dry age lihaa. Katsotaan ne vielä puntarin kanssa, onhan meillä hyvin tätä. Eli tästä otetaan 50 grammaa, 100 grammaa, kaksi pihviä, hyvin yksinkertaiset mausteet, suolaa ja pippuria vaan päälle. Tämän koko videoidea on selvittää, että antaako dry age lisäarvoa burgeriin. Ja nyt, miten mä ajattelin tän suorittaa, mulla on myös lihamylly, mutta mä veikkaan, että kun tässä nyt on kysymys niin pienestä määrästä, niin mä vedän tän veitsellä ihan vaan pieneksi. Eli en aio myllyttää nyt sen lihamyllyn läpi, koska tää on kuitenkin ihan jauheliha tää toinen puoli, mitä meillä on tässä. Eli tosta vaan märkä rätti tänne alle, että meidän leikkuu lauta pysyy paikoillaan. Ja nyt mitataan tästä 50 grammaa tähän erilliseen astiaan. Ah, tästä kun tätä tuoksuttaa, niin tää on todella hyvän tuoksunen. Noin. Eli siinä on 50 grammaa dry age lihaa sekä rasvaa. Ja nyt leikataan se pieneksi. Näin. Ja siinä on itse tehtyä jauhelihaa. Ja sitten me tehdään kaksi pihviä, eli 100 grammasia. Siinä on ensimmäinen. Ja sitten toinen, mihin tulee tämä dry age liha. Nyt mä en osaa sanoa ihan tarkalleen paljonko tässä on rasvaa, koska tässä on aika paljon itse asiassa rasvaa, mutta me nyt ei oikeastaan haeta sitä rasvaisuutta tässä, vaan pelkästään se maku, että tuleeko sitä dry age makua vai ei. Ja siinä on toinen 100-grammanen pihvi tulossa. Ja nyt heitetään molempiin näistä suolaa päälle, pippuria. Haetaan tämmöstä smashburger-tyyliä, eli tehdään vaan tämmöiset pienet pallot näistä molemmista. Eikä tarvi olla mitään kovin tiiviitäkään palloja. Kyllä tässä niinku ihan selkeästi tämä tuoksu ainakin tässä kohtaa tulee läpi. Todella hyvä tämmönen dry age tuoksu. Noin. Mutta kohta nähdään, onko siitä oikeasti mitään hyötyä. Ja tänään paistetaan lihat tässä teppaniakin levyllä. Pistää se kuumaksi. Ihan ensimmäisenä meidän sämpylät. Eli pikkasen majoneesia tonne jokaisen sämpylään. Sitten pyöräytetään tämän kautta. Sitten pihvit tirisemään ja nyt tää alapuolella oleva on dry age ja yläpuolella oleva on normaali.
Niin, sieltä tuli meidän pihvit ja nyt muodosta huomaa, että kumpi on kumpi. Ja nyt pikkasen tosta juicy salaattia pohjalle. Tosta vaan leikataan vähän juicyä sinne. Sitten tomaattia. Suolataan tomaatti ja salaatti. Eli aletaan rakentaa. Tosta ensimmäinen. Tehdään tästä vaikka tää ihan perusversio. Mä heitän tänne alle vähän suolakurkkuu, salaattia, tomaatteja. Tosta meidän pihvi. Näyttää hyvältä. Ja sitten vaan kansikii. Eli ei mitään kastikkeita, ei mitään. Mä halutaan maistaa toi pihvin maku tuolta hyvin. Ja sama tälle puolelle. Noin. Tomaatit. Pihvi. Ja kansikii. Ja kattokaa tätä. Siinä, hyvät naiset ja herrat, on meidän hampurilaiset. Ja mä en valehtele, kun mä sanon, että täällä pikkasen tuoksuu semmonen dry age liha. Mutta nyt otetaan selvää siitä, että maistuuko se myös vai onko se vaan tossa tuoksussa. Eli kummasta me nyt lähdetään liikkeelle? Mä lähden tästä normaalista, koska jos se dry age maistuu siellä, niin mä luultavasti maistan sen vahvempana kuin tän normaali. Hyvä burgeri. Juicy. Oikeesti maukas. Mutta nyt, onko dry age lihassa dry age makua? Antaako se lisäarvoa burgeriin? Todellakin. Aivan eri makuinen. Aivan törkeä hyvä. Siis herran jestä sentään, tää on oikeesti tää ero kuin yöllä ja päivällä. Eli normaali. Hyvä. Dry age lihaa. Wow. Nyt mun täytyy sanoa, että ennen kuin mä aloin tekemään tätä haastetta tai tätä vertailua, niin mä olin aikamoisen varma, että kun laittaa puolet tätä dry age lihaa, niin se ero ei voi olla noin suuri, mutta mä olin täysin väärässä. Eli jos tykkäät dry age mausta, dry age lihasta, niin koita tätä ihan oikeasti. Se antaa ihan törkeänä lisäarvoa. Paljon enemmän, mitä mä olisin ikinä kuvitellutkaan. Okei, toi oli 75 päivää kypsytetty, eli se maku oli muutenkin tosi vahva. Mutta tähän jo perus hyvään hampurilaiseen, tää on ihan next level shittiä. Mut hei, kiitti kaikille teille, ketkä jaksoitte tänne asti katsoa. Tykittäkää likea, jos dikkaisitte videosta. Tilatkaa kanava, pysykää poissa ongelmista. Seuraavaan jaksoon, seuraaviin seikkailuihin. Adios! Ja kiitos paljon Pihvimies ja Jumbon K-City Market. Minä olen siis hämmentynyt tästä tuloksesta. Todella hyvä. Siinä, missä tämä perus hampurilainen on ihan 5/5, niin täällä dry age setille mä oikeasti uskallan antaa 10/5 aivan kevyesti. Adios.